Joo. Ensimmäinen päivä heinäkuuta ja perjantai-päivä. Tulin kahtoon näitä mun tikkusia, niin kyllä ne vaan ruppaa tuolta kasvamaan. Ruppaa vihreitä näkymään. Vähän jokkaisessa. Tuossakin on paljon. Jopa näissä näkyy vihreitä, mistä tasoni veteli raivaussahalla nuo latvat pois. Vanha mies, niin silmä ei ole ihan niin hyvä, niin se aika monesta veteli raivaussahalla palasen pois, mutta ei se näy haittoa. Tuli tuossa just tieto, että tuo tontti tuossa, tuo naapuritontti, muutaman rain tontti on myyty. Sieltä on tulossa rajakatselmusta tekemään. Eli se alkaa tuosta viimeisestä tolopasta suurin piirtein tuossa, missä näkyy tuo tuommoinen heinikko. Ei enää tuo mehtäalue tuolla. Siinä oli ennen riisipeltoa. Peltoa, mutta siihen oli niin vaikea saada vettä, että se on ollut nyt monta vuotta ihan tuommoisena joutomaana vaan. Sitä ei ole kukaan. Kukaan omistaja ei ole tehnyt eikä sitä ole kukaan vuokrannut. Omistaja on koettanut sitä vuokrata aina riisipellon tekoon, mutta se on niin hankala pelto, että ei ole kukaan sitä huolinut. Mitä se sitten tuommoinen rajakatselmus tarkoittaa ihan oikeasti, niin sitä en tiedä. Tiedän nähtävästi siltä tullua kaupunginherroja ja tontin uusi omistaja ja maanmittareita ja katellaan uudelle omistajalle rajat selväksi. Rajat selväksi sieltä. Niiden piti tulla 10, kello on nyt varttia vaille 12, eikä ole vielä näkynä keittää. Mutta se on ihan sama homma tuota joka asiassa täällä Taimaassa, että ei nämä aikataulut ikänä, ne on vaan semmosia suuntaan antavia. Monesti ei kelloajoista puhuta yhtään mitään, puhutaan vaan että aamulla, illalla tai päivällä tai iltapäivällä. Semmoisella tarkkuudella mennään. Mutta nyt me lähdetään kippaamaan vähän soodaa ja kahvia. Alkaa kahviammasta pakottamaan. Ois voinut, mulla on kuumaa vettä kyllä tuossakin, mutta ei oo kahvia. Pitäis käy sitäkin ostamassa. Niin lähdetäänpä tuonne emännän virmalle sitten. Joopa joo, kello on varttia yli 12 ja kahvit on juotu. Mopos alkaa tankki olemaan punaisella pikkuhiljaa. Vähän löysi oli pöntön pohjalla, mutta ei tainnut tulla ihan edes puolilleen. Puolilleen tankki siinä. Täytyy lähteä käymään tankilla. Katsotaan samalla vähän miten bensahinna on täällä käynyt. Tuolla tipalla, mikä oli tuolla pöntön pohjalla, niin nousi melkein tuonne 3 varttitankkia on penso. Mennään nyt hakemaan, kun kerran meinoteltiin. Tuollakin olisi varmaan jo pärjännyt meikäläisen ajoilla toista viikkoa, varmaan 2 viikkoa. Mopolla ei tuu niin isoja ajoja ajeltua yleensä. Paljon manis penso. Mennään tuonne toiselle huoltoasemalle, entiselle Kalteksille. Siinä on helpompi mopolla mennä, kun pikkusen matkaa ajaa vastavirtaan.
Tuonne toiselle asemalle on taas helpompi kurvata auto. Auto tankataan aina siellä ja mopo täällä. Tai yleensä jos mopolla hain, niin hain täällä. Ruotapaikka, mutta on hyvä ruoka tuossa. Tästä joutuu pienen pätkän ajamaan vastavirtaan. Tässä on se paikka, mistä emäntä sanoo, että kuorma-auto olikin pannut tuonne. Varmaan tässä, missä on tää hiekkakohta. Olikin pannut katolleen tuonne oijaan. Ei kyllä se ole tässä. No en tiedä, ei siinä oikein jälkiä näy. Pikat. Luotkaanen temko. Niin, sen tuotanen. Kaanen tem. Hap. Mitä mä en saa? Kolmesataakuusikymppiä ja 7,98 litraa. 45.11. 95. Eikä kun siis 91. 95 on 45.38. Diis eli 35.17. Samoja hintoja ne on kuin tuolla toisellakin huoltoasemalla. Ei oo eroa hinnoissa. Hyvin kartellit toimii. Siinä saattaa kyllä käydä silleen, että nämä bensat menee tuota veenpumppailuhommissa. Siellä alkaa pikkuhiljaa siellä meidän pikkupelloilla olla semmonen tilanne, että se on vuotanut sinne alakertaan niin paljon vettä sieltä ylhäältä, että
Sieltä on pumpattava takaisin päin. Ja se on kätevin pumpata tuolla pienellä Hondan koneella. Bensakoneella. Mutta onpahan nyt bensuunia. Kyllä siitä tietenkin ei siihen niin paljon mene bensaa. Tuohon pikku pumppailuoperaatioon, että tuota ei yhtään jäis mopolle. Kyllä minä pitkään tuolla bensalla kuitenkin ajelen. Joopa joo! Tultiin tänne riisipelloille ihmettelemään, että mitä tehtäis huomenna. Että olisiko tuota veen tarvista ja muuta. Lähetäänpäs liikenteeseen. Joopa joo. Kyllä täällä on veenpinta sen verran puonnut, että huomenna pumpataan tällä lohkolla vettä. Pumpataan. Tuossa kävi justiinsa ukko, mikä ehti hiiriä, rottia, peltorottia. Kehu, että ei ole nyt. Näkee sen kyllä riisistäkin, kun ei ole syöty. Ei ole syöty riisiä. Hommissa naapuri ukon pellolla. Ukko kaateli ihmeessä, että mitä se touhua. Menossa vannalle viitykseen näköjään.
karat lähti pellolle. Näillä pelloilla ei ole mitään huolta. Täälläkin riisi kasvaa. Käymäs katsomassa mikä tuo yläpellon tilanne on. Alapellossa on vielä vettä. Näkee tuosta vesmontusta. Tämäkin varsinainen heinäpelto, mutta on siellä riisiäkin. Sillä ei maha mitään. On siellä hyvinkin riisiä tuollakin pellossa. Mutta on siellä vielä vettäkin. Vähän vuotaa lirruutta. Voisi sitä pikkusen paikata. Ei vuoja enää. Kyllä nyt on hyvä. Ei tarvii vielä huomenna puuttua tähän peltoon. Niin kuin näkyy, niin siellä on tuota rikkaruohoa kyllä paljon. Paitsi tuolla puolella ei ole. Siellä on hyvä riisi. Täällä pienellä puolella vähän huonompi. Ei siinä mitään. Nyt lähdetään jatkaa matkaa kotia kohti. Alkaa olla nälkä, niin pitäisi lähteä kahtelemaan jotain evästä. Joo. Lähdetään kotia kohti. Joku tuossa kyseli. Itä asiassa tässä on niinku historian valossa, niin monikin on kysellyt sitä, että minkä kuutioinen tai minkä kokoinen tämä minun mopo on, niin tämä on 125 kuutioinen Honda Wave, Honda Wave tupla V:llä. Niin kuin useat mopot täällä Taimaassa on, niin taitaa olla pääosa 110, 125 ja 150 kuutioisia. Tietenkin isompiakin on paljon, mutta jos katsotaan tuota pääkuvaa tuolta liikenteestä, niin 110, 125 ja 150 kuutioisia taitaa olla eniten. Mikä monen taimaalaisen unelma on, niin se on se CPX. Taitaa olla. Mutta sillä ei täällä pelto-olosuhteessa tiedä yhtään mitään se mulla on olla. Siinä on niin pienet renkaat ja pienet toleranssit siinä renkaan ja rapakaaren välissä, että jos ajekkeli sattuu, niin ne on heti koossa ja rengas ei pyöri. On se varmaan ihan hyvä tulla muissa olosuhteissa. Tietenkin paljon parempia vehkeitäkin olisi,
vähän hootsittanutkin kyllä, että tuota niin jonkun vähän monttukoneet tyylisen laittais tähän peltoajoon. Mutta se nyt ei välttämättä sitten olisi hyvä yleiskone, että pitäisi olla kaksi moppoa sitten. Mutta kyllä semmonen joku monttukone, varsinkin se jekkelillä, niin se olisi hyvää. Kunnon palaa renkaat ja kaikki. Täällä on vähän vettä. Ei piti ajaa kovin kovaa, kun roistas on kiintuille. Joo, eli vaikka näitä mopoista täällä sanotaan, niin kyllä nää niinku Suomen mittakaavassa on. Tää minunkin mopo on kevyin moottoripyörä ja sitten se 150 on jo, taitaa olla jo sitten jotain muuta. Elikkä moottoripyörä. Täällä on vielä, jos ajat autolla ja mopolla, elikkä kevyin moottoripyörällä, niin pitää olla tuota kaksi erillistä ajokorttia, niin ei ole samalla lailla niin kuin Suomessa, että A, B, C, vaan jokaiselle on oma kortti, mikä pitää ajaa erikseen. Niitä ei merkata omaan korttiin. Minullakin on henkilöautokortti ja moottoripyöräkortti. Tänä päivänä sillä saa ajaa vaikka minkälaista moottoripyörää, kuutiotilaa vuodesta riippumatta, mutta En tiedä, onko se, en ole seurannut sitä tilannetta, kun ei ollut tarvista, niin ainakin suunnitteilla oli semmonen homma, että tuota yli 400 kuutioiselle moottoripyörille tulisi omaa korttinsa. Omaa korttinsa, millä ajetaan. Ei saisi ajaa tällä tämmöisellä. No, voisi verrata Suomessa kevaarikorttiin sitten tätä minun korttia, jos semmonen uudistus tullaa. Vaikka se raja onkin sitten 400 kuutiota. Joskus nuoruudessa siellä kotoa Suomessa, niin silloin kun ei ollut vielä autokorttia, niin ajelin MTX Hondalla. Elikkä kevyt moottoripyörällä 125 kuutioisella. Joku semmonen olisi hyvä peli kyllä tänne peltohommiinkin. Joopa joo, nyt tehdään kyllä rotille juilu. Eilen illalla ne hämärissä aina alkaa juoksentelemaan, niin näkyy monta rottaa. Rottaa tuossa pihassa, mutta ei ne autolle vielä tehnyt tuhoja, mutta nyt niitä pitää ruveta vähentämään. Mulla on tuossa ihan kuorellista riisiä, mikä on tuota veessä lionnut. Veessä lionnut päivän verran. Tulee siihen sitä hyvää hajua, mistä ne tykkää. Me tehdään niille semmonen juilu, että pannaan siihen vähän apetta sekkaan. Tämä on tehokasta ainetta. Missä mun kepuukkaa? Täällä on kepukka, millä voidaan sekoitella. Tää on tämmöstä hyvinkin mustaa ainetta. Pitää vaan varoa, että sitä ei laita liikaa. Silloin siitä tulee semmoista, että ne ei syö sitä ollenkaan. Laitetaan semmoisiin paikkoihin, mihinkä koirat ei pääse, niin kuin tuonne takapihalle. Takapihalle ja johonkin tuonne puupinoon sisään. Se on vielä liian mustaa.
alkaa rotille tulemaan noutajainen. Jos ne olisi ihan kiltisti vaan eikä töisi noin autonjohtaja, niin sen kun olisi. Ja kun nyt ei ymmärrä tätä asiaa, että se alkaa olla semmoista. Mä näytän teille. Tuommoista noin. En tiedä näkyykö se siinä, tää on niin tumma. Tän on kapuustakin. Mistä tuommoisia koiran karvoja? Tuuli heittelee niitä, niin koiran karvakasoja on ihan älyttömiä. En muuten halua mennä kiinnittämään pönttöön. Se on oltava kunnolla kiinni, muuten siihen maassa on kosteella. Laitetaanpa sitä ensittäin tuonne, ei koirat pääse. Täältä ne juoksoo. Ne juoksoo täältä aina iltasella. Sitten laitetaan tänne takapihalle. Takapihalle, täällä on koiraportti, tänne ei koirat pääse. Ei sillä, se on kyllä vähän semmonen homma, että ei koirat no, on niin tyhmiä, että ne tätä söis. Eihän koiralle ole tämmönen riisi, niin se ei ole minkäännäköistä ravintoa. Ei ne sitä tykkää syödä. Pannaan tänne vähän sinne tänne kasaa. Ne kulkee näitä Seinän vierustoja myöten kulkevat rotat. Kasaa sinne tänne, niin kyllä alkaa rotat vähenemään. Tuonne vähän reikä. En ole löytänyt niiden koloa, ei ole varmaan meidän tontilla niiden pesää, mutta täällä ne kuitenkin kulkevat. Tämän loput tuohon vaan. Se haisoo hyvälle, niin siitä ne sitä syö. Nuokin pitäis kaastella no minun tikkuut täältä. Otetaanpa semmonen projekti vielä tähän. Ennen kuin ruvetaan syömään. Täytyy ottaa pois tuolta puun juurelta alakuussa, se on niin tuli kuumaa tuo vesi alussa, kun se on tuolla letkussa maannut. Se on heti niin kuumaa, että se polttaa kättä. Äkkiä sieltä rupeaa tulemaan viileämpötä. Ei ole tänäänkään satanut, niin pannaan niille vähän vettä. Aamulla ja illalla minä niille laitan. Joopa joo! Emäntä tekee tämmöstä hyvää pataruokaa. No jos on jo toinen kierros menossa. Täällä on kukkakaalia, sipulia, parsakaalia, porkkanaa, perunata ja possun sisävilettä. On kyllä sitten hyvää. Niin ja munno, kanan munno. Nyt meinaa jo tiivisteet pettää suupielistä. Niin on nälkä, mutta tuota täällä alkaa kello tulla 5. 32.7 astetta on lämmintä. Ei ihan yhtä kuuma päivä kuin eilen, mutta ei paljon muutakaan. Tämä video alkaa nyt olla tässä ja me palaillaan huomenna asiaan ja
katsotaan mitä huomenna keksitään. Tässä on vähän semmoinen kutina, että huomenna on lähettävä tuonne ajuttajan suuntaan ajelemaan Mitsulla, mutta ei ole vielä, se ei ole vielä varmistuna se homma. Jos ei lähetä sinne, niin katsotaan jotain muuta. Ihmetellään kuitenkin. Huomenna tullaan uusi video ja tämä on tässä. Se on moro.